Sitten katsellaan ei vähän, että miten teräskuula liikkuu hydrauliikkaöljyssä, joka on ollut 3 yötä ulkona noin -10–15 asteen pakkasessa. Käännetään laite. Ja erot on näilläkin asteilla jo aika isot. Niin kuin huomaatte, siellä MV36 Fusto tuli X1R kerran ekana alas. Sitten sieltä tuli Super 32, sitten Super 46 ja nyt sitten vähän laiskempana tulee ihan tää perus HVLP 46. Eli tässä oli 3 premium-hytikkaa ja 1 toinen perus HVLP-hytikka. Eli tämä tässä oli Fusto MV36, jos on X1R. Tämä on ihan perus HVLP 46. Tossa on Super 32 ja tossa Super 46. Ja tämä MV36 ja Super 32 tuli nopeiten alas. Sitten sieltä tuli Super 46 ja viimeisenä toi HVLP 46. Näinkin pienissä pakkasissa jo näin isoja eroja. Mä kaivan noin vittu vaikka sitten ikiroutaan, että me saadaan kunnon pakkaset noihin joku -20, niin nähdään sitten, miten jäätävän isoja ne erot on. Mutta hei, tässä nyt tämmönen alkunapustelu pienemmissä pakkasissa. Se on näkemiin.